Moi ja terveiset Vanhustyön keskusliiton keskustoimistolta täältä Malmilta. Mä oon Emma-Leena. Terve, mun nimi on Eero. Ja me ollaan Vanhustyön keskusliiton seniorsuhtoiminnan ikädigitukihankkeen koordinaattorit. Tämä hanke aloitti toimintansa maaliskuun lopulla ja jatkuu seuraavat 3 vuotta, eli vuoteen 2024 saakka. Ja meidän tarkoituksena on kehittää keskitetty valtakunnallinen etäopastuspalvelu, jolla me opastetaan senioreita digitaalisiin juttuihin. Meillä on palvelussa meidän loistavat digiopastajat, jotka on jo aikaisemminkin tehnyt etäopastuksia, mutta nyt keskitytymmin tehtäisiin niin kuin heille alustamista. Sitten seniorit löytäisivät oikeita opastuksia meidän juttuihin. Tämän palvelun on tarkoitus olla helppokäyttöinen ja siihen voi olla yhteydessä puhelimitse tai sähköisesti muuten vaikka oman tietokoneen kautta. Meille on tärkeää, että koko hankkeen ajan meillä on mahdollisimman paljon senioreita yhdessä meidän kanssa kehittämässä tätä palvelua. Ja meihin voikin olla yhteydessä puhelimitse tai sähköpostitse, ja meidät löytää myös Seniorsurfin somekanavista. Ja meidän yhteystiedot, ne löytyy seniorsurf.fi-sivulta. Toivottavasti nähdään tässä 3 vuoden aikana, ja toivottavasti kuullaan teistä, ja toivottavasti te kuulette vielä meistä. Hei hei! Moikka!